Etsitkö hyvää kuntosalia läheltä? Uudistunut World Class -kuntosali on lähellä sinua ja tarjoaa nyt treeniä alimmillaan 35€ kuukaudessa. Harjoittele aamuvarhain ennen töihinmenoa, heti työvuoron päätteeksi tai silloin, kun sinulle parhaiten sopii. Avainkortilla pääset harjoittelemaan juuri silloin, kun sinä haluat. Tarjoamme konstailemattomat isot tilat toimivilla laitteilla 24 tuntia vuorokaudessa. Uusituissa tiloissa on saunat sekä avarat ja uudistetut pukuhuone- ja peseytymistilat. Aivan oven edessä on paljon pysäköintitilaa. Meitä löydät myös kattavan valikoiman lisäravinteita harjoittelusi tueksi. Olemme myös avanneet sählykentän. Tervetuloa! Lue lisää timmix.fi.